Tässä ihan hermostuu, kun tällä ei taputtelette tässä vaiheessa. Hyvää iltaa munkin puolesta. En tiedä monesko kertaa tässä salissa, mutta aina on yhtä hauskaa tulla, kun täällä on niin ollut aktiivinen yleisö aina. Ja meillä on sellainen työjako, että mä aloitan, Markku jatkaa. Jos sitten yhdessä siinä lopussa on sitten jotain aikaa, niin sitten yhdessä. Mä otan tämän käteen, niin ehkä se on paras, koska mä oon sellainen vähän levoton liikkuja. Hyvä huomio. Mitäs tämmönen? Onks parempi? Hyvä. Nyt mä ajattelin tässä alussa, niin mä kerron tämmöisen lyhyt hiilihydraattikurssi. Mä haluan teidän ymmärtävän, mitä hiilihydraatit on ja mitä ne meissä tekee. Ja tämä on sen takia, että koska tässä näissä karppauskirjoituksissa aika paljon, jos käytetään sanaa, niin demonisoidaan näitä hiilihydraatteja. Ne on haitallisia ja ne lihottaa ja kaikkea tällaista näin. Ja mä aion nyt kertoa nyt sitten, miten asiat niin oikeasti näissä hiilihydraateissa on. Pikkusen tehdään taas keskustellen. Se on musta hauskaa keskustella tässä, että tekin vähän osallistutte. Nyt yleisö voisi huutaa ainakin yhden esimerkin hiilihydraatista. Sanokaa joku hiilihydraatti. Ruisleipä. Ruisleivässä on paljon hiilihydraattia. Okay. Sokeri. Peruna. Peruna. Otetaan nyt tämä peruna ja tämä ruisleipä, niin mikä se hiilihydraatti on niissä, se pääasiallinen hiilihydraatti, onko teillä mitään tietoa siitä? Tärkkelys. Se on se, mitä niissä pääasiassa on, ja se on siis puhdasta hiilihydraattia, tärkkelys. No onko teille verensokeri tuttu? Mikäs se on? Onko se hiilihydraatti? Sokeri veressä. Sekin on täysin puhdas hiilihydraatti verensokeri. Mä pikkusen kerron ensin tästä verensokerista, koska se on tärkeää ymmärtää nyt sitten, että tietysti diabeetikolle verensokeri on jotain semmoista vähän pelottavaa. Ja se on niin paha asia, mutta se on paha asia vaan silloin, kun se on liian korkea ja pitkään. Silloin, kun kaikki toimii normaalisti, niin se on ihmisen aineenvaihdunnan ihan tämmöinen perustavin aine. Ja se on ihmisen energia-aineenvaihdunnan tämmöinen keskeinen aine. Se on tommonen, sitä merkitään tuommoisella kuussakaraisella kuviolla sen takia, että siinä on 6 hiiltä muodostaa tämmöisen rengasyhdisteen. Ja se verensokeri on nimeltään siis glukoosi, eli suomeksi rypälesokeri. Ja siitä monen mutkan ja tämmöisen välireaktion kautta niin syntyy solujen energia pääasiassa. Ja te tiedätte nyt sitten, että jos verensokeri on liian alhainen, niin siitä on huonoja seurauksia, eikö niin? Elimistöllä on tärkeää, että veressä on aina riittävästi sokeria. Sitä saa olla liikaa, mutta sopivasti ja riittävästi. Ja sen takia musta on jotenkin tämmöinen yleinen hiilihydraattipelko on musta aika kummallista, koska meidän keskeinen energia-aineenvaihdunnan aine on hiilihydraatti eli glukoosi. Me käydään ja toimitaan hiilihydraateilla. No, tätä käytetään siis ravinnoksi noissa soluissa ja on sitten erilaisia elimiä, jotka sitä käyttää. Tässä nyt vaan osa niitä, mutta lihaksien pääasiallinen energialähde on glukoosi ja siitä tehdyt nämä energiat maksassa ja aivot erityisesti. Ehkä monet olette kuullutkin, että aivoille oikeastaan käytännössä ainoa energialähde on verensokeri, eli glukoosi. Sen takia, kun verensokeri laskee, niin tulee näitä aivohäiriöitä, ja jos se laskee kovin alas, niin tulee tajuttomuus. Ja sen takia elimistä pitää huolehtia, että veressä on aina sokeria riittävästi aivoille ja muille kudoksille. No tämä tästä verensokerista. No sitten täällä tuli jo tämä tärkkelys esille, ja se on siis yleisin hiilihydraatti meidän ravinnossa, tärkkelys. Hiilihydraatteja on paljon, siinä on monenlaisia sokereita ja on tärkkelyksen sukuisia erilaisia aineita, mutta tärkkelys on se,
mitä on niin kuin eniten. Mä vähän kerron sitä tärkkelykset seuraavaksi. Tuossa nyt on siis viljan tähkä ja jyvät koostuu pääasiassa tärkkelyksistä. Ja nyt tuossa on tuo glukoosi. Ja tärkkelys ei ole mitään muuta kuin glukoosimolekyylien ketju. Tässä on osa tuota tärkkelysketjusta. Nämä on pitkiä tämmöisiä glukoosiketjuja. Tärkkelys koostuu tämmöisistä sokeriyksiköistä. Sitten kun me syödään viljaa tai perunaa tai jotain muuta, missä on tärkkelystä, se hajoaa suolistossa sokereiksi. Ja sokeri on sieltä, joka imeytyy sitten meihin. Näin tämä toimii. Ja kaikki hiilihydraatit on näin, että yleensä ruoanstos on sillä tavalla, että ne pitää pilkkoa pieniksi alkutekijöiksi, että me pystytään imaseen ne sisään verenkiertoon ja käyttämään sitten hyväksymme nämä ravintoaineet. Okei. Mä palaan kohta siihen, että mitä tapahtuu, kun ruoasta tulee paljon hiilihydraatteja verenkiertoon, mutta pikkusen tästä lisää tästä tämmöisestä tärkkelyksen sukuisesta aineesta, joka on glykogeeni. Oletteko sitten kuullut tämmöistä glykogeenisanaa koskaan? Nämä on vähän vaikeita. Siinä ei oikein mitään hyvää suomenkielistä sanaa, että nämä on tämmöisiä vieraskielisiä sanoja. Lainausmerkeissä on tuo eläintärkkelys, että se on eläimillä tapa varastoida hiilihydraatteja eli sokereita. Kasveissakin tämä tärkkelys on siis sitä on varastoitu energiaa tärkkelyksen muodossa, esimerkiksi jyvässä kasvavalle niin kuin uudelle kasville. Se on kasvikunnan tapa varastoida energiaa. No ihminenkin varastoi hiilihydraatteja. Ja tämä on jälleen esimerkki siitä, miten keskeisiä ja tärkeitä ne meidän aineenvaihdossa on nämä hiilihydraatit. Ajatelkaa, kun me ollaan syömättä yön, me ei saadakaan ruuasta mitään hiilihydraatteja itsellemme. Mutta meidän pitää kuitenkin toimia, että verensokeri ei saa laskea liian alas ja solujen pitää saada tätä energiaa, niin pitää olla varasto, mistä sitä otetaan. Ja semmoinen tärkeä varastomuoto on nyt sitten tämä glykogeeni. Niin kuin tässä näette, niin sekin muodostuu näistä glukoosiyksiköistä, mutta ne on tämmöisiä haarautuneita, on vähän erinäköinen molekyyli, mutta sama asia. Samoja glukoosimolekyyliä pitkissä ketjuissa. Ja sieltä sitten elimistö pilkkoo niitä itselleen sitä mukaan, kun tarvitaan. Glykogeenia on aika paljon maksassa, mutta myös lihaksissa. Ja sitä käytetään lihasten energiaksi. Olette varmaan kuullut tämmöistä hiilihydraattitankkauksesta joskus. Ja tämmöisellä hiilihydraattitankkauksella yritetään siis kestävyysjuokset yrittää lihasten glykogeenivarastoja täyttää mahdollisimman täyteen, että jaksaa sen maratonin juosta sitten täysillä. Ja lihakset saa siis energiaa tästä lihasta ja glykogeenista. Noin puoli kiloa, kun nämä on täynnä, niin ihmisessä on glykogeenia. Siis aika paljon. Mä laskin vähän, että se vastaa useita niin kuin leipäsiivuja hiilihydraattimääriä, mitä meillä on varastossa. 10 isoa tai 14 keskikokoista tämmöistä niin kuin ruisleipäsiivua suunnilleen tähän puoleen kiloon sitten niin kuin sisältyy. Mutta se ei ole siis nyt sitten tätä kasvitärkkelystä, vaan se on tätä eläintärkkelystä, eli glykogeenia. Tässä on vain kuva sitten, löysin netistä tämmöisen kuvan, tässä on maksasoluja. Ja tämä punainen on nyt sitten sitä glykogeenia, sitä kertyy sinne maksasolujen sisään. Siis se on ihan tämmöistä mikroskoopissakin niin kuin näkyvää tavaraa. Jos sitä on puoli kiloa, niin pakkohan sitä on niin paljon, että se näkyy näissä. Näin. No niin. Otetaan tämmöinen pieni aivovoimistelu nyt siellä kuulijoiden puolella, että montako kilokaloria
on 100 grammaa puhdasta hiilihydraattia. Montas kilokaloria siihen sisältyy? 400. Täällä vähän epäröin sanottiin 400. Paneeko joku paremmaksi täällä? Ei. 400 on totta, 400 on siinä. Siis 100 gramman puhdas tärkkelys on 400. Mitäs rasva, puhdas rasva? 900, joo. Yli 2 kertaa enemmän on rasvassa, samassa niin kuin grammamäärässä rasvaa. Tässä näin, toi oranssi on nyt sitten hiilihydraatti ja keltainen rasva. No nyt sitten kun ajatellaan, että on näitä kumpaankin otetaan vaikka 100 kilokaloria, niin silloin rasvaa on tietysti vähemmän, että kun se on tiivistä energiaa, niin sitä tarvitaan vähemmän 100 kilokaloria. Tämä on se syy, minkä takia eläimillä tämä pääasiallisin tämä energiavarastomuoto on rasvakudos. Mä laskin kerran, että ihmisessä, meissä normaalipainoisessa ihmisessä 75 kiloisessa miehessä on noin 14 grammaa rasvakudosta, mikä on aika paljon. Ja se on sama verran kuin 60 kiloisen naisessa. Naisessa on vähän suhteellisesti enemmän rasvaa. Ja se on siis tarpeen, on niin kuin jotenkin luonto on järjestänyt niin, että se on meille tarpeellinen tämmöinen varastorasva ja siellä on vähän muitakin tehtäviä. Mä laskin, että jos se olisi tärkkelystä tai glykogeenia, niin silloin se varasto painaisi yli 40 grammaa, 40 kiloa. Ja sitten ymmärrätte, että kun ihmisen pitäisi liikkua, niin tämmöinen valtava energiavarasto, sitten glykogeeninen, niin ei sitä mitään tulisi, ei semmoinen ihminen pärjäisi tai eläin pärjäisi sitten mitenkään. Ja sen takia eläimille on eläinten pääasiallinen muoto, että pitää olla tiivistä, että pienessä määrässä on paljon kaloreita ja se on rasva. Sehän aiheuttaa tietysti ongelmia sitten toisinpäin, kun me syödään sitten tätä eläinten rasvaa, joka on tiivistä energiaa, niin siinä on aika paljon kaloreita sitten myös. Oletteko se pysynyt kärryillä tähän asti? Olette. Hyvä. No niin. Nyt mä vielä kertaan tuon, että tätä glukoosia, eli sitä verensokeria on saatava myös paaston aikana sisään meille. Ja sitä siis valmistetaan glykogeenista, mutta toi puoli kiloa glykogeenia ei riitä, jos paastotaan viikko, eikä syödä mitään. Niin sehän loppuu ennen aikojaan. Ihminen tarvitsee enemmän viikossa kaloreita kuin mitä tulee sieltä ja verensokeria. Niin pitää olla vielä varajärjestelmä. Tämmöinen tietysti onkin. Maksa pystyy tekemään glukoosia sitten muun muassa tämmöisistä aminohapoista, jotka on valkuaisaineiden näitä rakennuspalikoita. Siellä on semmoinen nimi kuin gluconeogeneesi. Hienosti tehdään niin kuin tämmöistä glukoosin uudistuottoa. Ja tämä vaan kuvastaa sitä, miten äärimmäisen keskeinen asia tämä verensokeri ja glukoosi elimistölle on. Ettei missään tilanteessa voi päästää sitä niin kuin stoppaamaan, sitä tarvitaan jatkuvasti. No niin, nyt sitten insuliinista. Tämän insuliinin suhteen minusta esiintyy niin kuin suurimmat tämmöiset niin kuin virhekäsitykset tähän karppaukseen liittyen. Koska aika monissa näissä, mitä mä olen netistäkin katsellut ja monet niin kuin tästä on puhunut, niin ne on siinä käsityksessä, että ilman hiilihydraatteja niin kalorit ei mene rasvakudokseen, eli ei silloin lihota. Ja tässä ne pitää keskeisenä asiana nyt sitten tätä insuliinia. Että insuliini on se pahis, joka vie niin kuin kalorit tuonne rasvakudokseen. Tällä nyökkäilijät olette varmaan kuullut niin kuin samoja asioita.
Ja tämä vaan osoittaa, että tässä pikkusen niin kuin ei tunneta tarpeeksi perusteellisesti ihmisen fysiologiaa, vaan tehdään tämmöinen yksinkertaistettu johtopäätös, joka on väärä. Mä näytän vähän tätä asiaa. No, tämä on teille varmaan tuttua. Tämä on siis, mitä terveellä ihmisellä tapahtuu aterian yhteydessä, jos ateriassa on hiilihydraatteja. Ja tämä on veren insuliinipitoisuus. Paljonko veressä on insuliinia? Nyt on huomattava, että siellä on tietty määrä aina yöllä, paaston aikana, ja näin se kuuluu. Ja ne, joilla on sitten diabetesta ja ainakin ykköstyypin diabetes, niin tietää, että pitää tällaista perusinsuliinia käyttää, josta pitkävaikutteista insuliinia pistää. Ja sen tarkoitus on juuri ylläpitää tätä perusinsuliinia, mitä niin kuin terve haima normaalisti ylläpitää sitten ihmisen veressä. Mutta nyt tulee siis suuri joukko glukoosia suolesta. Hiilihydraatit on hajonnut sieltä glukoosiksi pääasiassa. Tulvahtaa siis kymmeniä grammoja glukoosia sieltä yhtäkkiä suolesta verenkiertoon. Niin elimessä tietysti pitää olla järjestelmä, joka sen sieltä nopeasti hoitaa niin kuin solujen käyttöön se glukoosi. Ja se järjestelmä on tämä insuliini pääasiallinen syy. Ja kun syödään siis hiilihydraattipitoinen ateria, niin veren insuliinipitoisuus nousee tosi jyrkästi ja korkea. Se nousee siis 5-kertaiseksi, voi nousta vielä korkeammalle se insuliinipitoisuus. Sitten se poistaa sieltä sitä glukoosia, soluihin siirtää, se on sen tehtävä. Sillä on muitakin tehtäviä, mutta tämä on sen yksi tärkeimpiä tehtäviä. Ja sitten pikkuhiljaa sitä ei enää tarvita ja se sitten vähenee ja tullaan sitten loppujen lopuksi tähän perusinsuliiniin. Ja nyt tiedetään, että insuliini osallistuu rasvahappojen siirtämiseen verestä rasvasolun sisään, joka on tämmöinen niin kuin lihomisen yksi näitä mekanismeja. Ja nyt tämä tämmöinen virheellinen käsitys näillä karppaajien kannattajilla on se, että tähän rasvahappojen siitämiseen tänne rasvasoluun tarvitaan tämä insuliinireaktio, mitä hiilihydraatit niin kuin aiheuttaa. Ja että ilman tätä nämä ei meniskään sitten sinne eikä niin kuin lihottaisi. Mutta tässä just tämä niin kuin on tämä virheajattelu, koska tämä on tarkoitettu nyt sen suolesta tulevan glukoosin hoitamiseen yksinään tämä homma. Ja se palaa heti tänne sitten, kun se homma on hoidettu. Ja tämä perusinsuliini riittää täysin hoitamaan sen niin kuin tämän rasvapudoksen puolen siellä. Ja sehän tapahtuu sillä lailla hitaasti ja pikkuhiljaa. Se ei tarvitse mitään tämmöisiä insuliinipiikkejä. Tässä mä vielä kertaan tämän, kun tämä on tärkeää niin kun ymmärtää, että tämä insuliini on siis hyvis. Se tekee niin kun järkeviä asioita. Insuliini ei siis ole sinänsä mikään lihottava asia. Ja sitten tämä insuliini niin kun nostaa sen veren insuliinin suureksi ja sen tehtävä on siirtää tätä energiaa ja varastoida glykogeenia sitten niin kuin paastotilaa varten. Ei. Selitä nyt vähän. Miksi se lihottaisi? Ei. Se on anabolinen hormoni. Se rakentaa myös rasvapudosta. Joo, mutta siihen ei tarvita siis hiilihydraattien tätä insuliinireaktioa ollenkaan siihen rasvapudoksen rakentamiseen. Mutta insuliini lihottaa. Ei, se lihominen johtuu kaloreista. Se pitää ymmärtää. Se tekee sen vaan, kun kaloreita tulee ylimääriä niin kuin pitkän ajan kuluessa. Se ei ole insuliinin syy, vaan se säätely pelaa näin. Jos kaloreita on saamme vähemmän, niin tapahtuu toisinpäin tämä asia. Siellä on kaikkia muitakin säätelijöitä niin kuin mukana siellä. Joo. Ja tämä on minusta tärkeää just ymmärtää, että tämä painonhallinta on kaloreista kiinni.
Ei, se insuliini on se siinä vaan tämmöinen osallistuja sitten tietyllä tavalla tässä reaktiossa. Okei. No sitten on kyllä huomattava sitten tämä, että on kahdenlaisia hiilihydraatteja, nopeita ja hitaita. Tämä on taatusti teille tuttua, eikö se ole? Sanokaa joitakin nopeita hiilihydraatteja tai näitä ruokia, missä niitä on. Sokeri. Missä muodossa? Valkoinen sokeri. Valkoinen. Eikö ruskea sokeri olekaan? No kyllähän se on ihan... No tää oli vähän huuni, anteeksi. Mutta siis tarkoitat makeiset, eikö niin? Tämmöisiä ruokaa. Mitäs muita? Mikä? Valkoinen vilja. Valkoinen vilja. Joo. Kaikki vilja. Se ei ole totta. Siis tämmöinen koko täysjyvä vilja ei ole nopea, se on tyypillinen hidas. No vaan nämä tämmöiset, jos ei ole niitä kuituja ja muita, jotka siis nopeasti. Ja se nopea tarkoittaa sitä, että ne nopeasti suolessa hajoaa näitä ruotusentsyymiä, niitä glukoosiyksiköitä syntyy siellä suolessa nopeasti ja se tulvahtaa niin kuin verenkiertoon tavallista nopeammin näitä. Ja silloin insuliinireaktio tulee jyrkemmäksi ja korkeammaksi. Ja se tiedetään, että tämä ei ole välttämättä niin kuin terveellistä tämä asia. Näin. No niin. Mä näytän vielä tämän rasvakudoksen tämän jutun niin pikkusen tän näin. Ja tosiaan, että insuliini osallistuu tähän rasvahappojen siirtämiseen rasvasolun sisään. Ja silloin se rasvasolu turpoaa ja sitten kun tämä rasvakudoksessa on miljardeja, niin sitten ihminen, se näkyy ihan lihomisena tämä juttu. Ja tämä tosiaan, niin mä haluan korostaa sitä, että tämä perusinsuliini riittää tähän hommaan. Siinä ei tarvita siis hiilihydraatteja tässä laisinkaan. Hiilihydraatit pystyy muuttumaan rasvahapoksi. Silloin kun mä aloitin lääketieteen opiskelut 60-luvulla, niin yksi sellaisia suurimpia ihmeitä ja oivalluksia oli lukea. Silloin jo tiedettiin tästä paljon, esimerkiksi tämä tiedettiin kohtalaisen hyvin silloin jo. Niin lukee siis, miten käsittämättömän nerokas ja monimutkainen tämä ihmisen aineenvaihdunta on. Ja se tosiaan siis tämä meidän glukoosi esimerkiksi ja muut hiilihydraatit, ne pystytään sitten muokkaamaan sillä tavalla, että niissä tulee ihan erinäköisiä molekyylejä rasvahappoja. Mutta se tie on aika pitkä, sen takia tuossa on monta nuolta. Se on mutkallinen, siinä tarvitaan monia entsyymejä ja se sillä tavalla, mutta tämä tarkoittaa sitä, että jos ylimääräisiä kaloreita tulee hiilihydraateista, niin kyllä se sinne rasvakudokseen silloin pystyy menemään myös. Mutta tämä tosiaan tie on niin pitkä ja se vaatii energiaa. Jokainen reaktio tuossa vaatii pikkusen energiaa ja on laskettu, että yli 10% tuon hiilihydraatin energiasta meneekin tähän prosessointiin ja vaan sitten se 9% pääsee tuonne rasvasoluun asti. Ole hyvä. Onko niitä ruoansulatusentsyymiä erilaatuisia eri ihmisillä ryhmillä, että kaikki ihmiset ei omista samanlaisia? Kysyttiin, että onko ruoansulatusentsyymiä eri ihmisillä erilaisia. Ensinnäkin joka ihmisellä niitä on kymmeniä. Niitä on hyvin monensorttisia. Ja pieniä eroja on. Ja te olette kuulleet tämmöistä laktoosiintoleranssista, eikö niin? Tämmöisiä eroja on, että ei maitosokeria jotkut pysty hajottamaan ja jotkut taas pystyy. Maitosokeri on 2 sokerin tämmöinen yhdistelmä ja se pitäisi katkaista sitä keskeltä, että se imeytyy suoleen, nämä osaset. Mutta sitten kun ajatellaan tärkkelyksen hajottamista ja monia tämmöisiä valkuaisaineiden hajottamista näin, niin niitä on useita eri entsyymejä on niin kuin siinä mukana ja tämmöistä, että olisi joitakin puuttuisi nämä, niin semmoista ei tunneta. Että kyllä ja yleensä se perustilanne on se, että hämmästyvän tehokas suoli on ottamaan kaiken tarvittavan, mitä ihminen tarvitsee, niin sieltä sisään, sieltä suolen sisältä. No nyt katsotaan tämä rasva-homma vielä. No, rasvahan koostuu rasvahapoista ja se on aika helppo sitten
niin kuin pienellä pilkkumisella niin päästään siihen, että nämä rasvahapot muuttuu vapaiksi ja ne voidaan siirtää sinne. Se tarvii vähemmän energiaa niin kuin tämä homma. No niin. Ja pikkusen kerron nyt sitten näistä tutkimuksista, kun tähän on herätty siis runsas 10 vuotta sitten, luojan kiitos. Viimeistään silloin niin herättiin, että on tutkittu aika tarkkaan, mitä tapahtuu ihmiselle, kun jotkut syö vähän hiilihydraattista, jotkut runsas hiilihydraattista. Ja jos on runsaasti hiilihydraattia, niin silloin on yleensä vähän rasvaa, ja sillä ei mahdu enää paljon rasvaa, ja taas päinvastoin. Näitä on tutkittu, näitä on kymmeniä tutkimuksia tehty. Et me tiedetään oikeasti, että mitä tässä niin kuin tapahtuu ihmisessä. Ja mä näytän ihan viimeisen, nimittäin tässä kuussa ilmestyi hyvin perusteellinen iso tutkimus, niin mä näytän ihan siitä jotain teille. Ja tässä oli useita ryhmiä, mutta mä näytän nämä ääripäät tässä näin. Tämä oli tämä runsas hiilihydraattinen. 65% oli tavoite hiilihydraatteja, kun se suomalaisella miehellä on siellä 50 kieppeillä suunnilleen. Ja silloin on rasvaa vähän. Niin kuin näette, niin tähän ei mahdu kuin joku 20% tai jotain siis rasvaa tähän väliin. Ja toinen ääripää oli sitten tämä. Hiilihydraatteja vain 35 ja rasvaa on tässä niin kuin 40 tai pikkusen päälle oli tämä tavoite. Ja tässä on nyt tämä suomalainen mies. Niin kuin näette, niin tämä on siinä välissä. Tää näin. Ja tämä on nyt siis kuinka suuri osa päivän kaloreista tulee näistä mistäkin rasvasta, hiilihydraateista ja proteiineista. Ja tässä runsasrasvaisessa on sitten myös tämä proteiinimäärä sitten niin kuin ollut tavoitteena, sitten, että se on 25%, kun se tässä oli 15% niin kuin kaloreista. Ja tämä tosiaan, tässä oliko tässä 400 ihmistä tai jotain sellaista. Paljonko täällä on? Täällä on 100. Ehkä vähän yli. 4 kertaa tämä määrä. Ja tämä tehtiin tosiaan taiteen sääntöjen mukaan, että pitää arpoa ihmiset, että sä et saa että jos sä haluat nyt vähän hiilihydraattia, niin sä et pääse, vaan se arvotaan, koska tällä tavalla saa sen niin kuin tasapuoliseksi nämä ryhmät, että eikä vaan ne jotkut innokkaat karppaajat mene johonkin siihen karppausryhmään, vaan katsotaan, että miten tämä keskimäärin ihmisillä toimii. Ja sitten niitä ohjattiin näihin, näitä ryhmiä. Sitten katsottiin puoli vuotta, mittailtiin kaikenlaista 2 vuoteen asti. Tämä on valtavan kallis ja perusteellinen tutkimus ollut. Että tämä on tehty USAssa tämmöisessä Harvardin yliopistossa. Tämä. Ja mikä se oli lopputulos painon suhteen? Se oli käytännössä sama kuin kaikissa muissakin, kun riittävän pitkään on näitä jatkettu. Ja mä voin sanoa sen täältä nyt sitten, kaivaa sen esille. Ei mitään eroa painossa, eikä juuri missään muussakaan. Mitattiin kaikenlaista veriarvoja ja mitä tahansa ja vähän rasvan koostumusta. Se, mikä oli kiinnostava semmoinen tavallaan sivutuote tässä oli se, kun siellä mitattiin tarkoilla mittauksilla myös, että mistä se rasvakudos häviää, niin tässäkin todettiin, että se suhteellisesti enemmän hävisi täältä mahaontelosta, mutta siinäkään ei ollut dieetin koostumuksella mitään merkitystä. Se johtopäätös oli se, kun näitä mitattiin tarkkaan näitä kaloreiden saantia, niin tämä laihtuminen yksistään johtui niin kuin kaloreista. Ne, jotka enemmän pystyivät kaloreita vähentämään, niin sitä paremmin ne onnistuivat tässä laihtumisessa, riippumatta nyt sitten tästä ruokavaliosta. Nyt tässä on totuuden nimessä vielä sanottava se, että nämä tavoitteet ei täysin toteutunut. Tämä vaatii nimittäin aika paljon rutistusta nämä ihmisiltä.
myös tämä vähähidraattinen ja tämä rasvamäärän lisääminen, että ne jäi pikkusen vajaiksi näistä tavoitteista, että tässä ei päästy ihan näin suurta eroa niin kuin tutkimaan. Mutta eroja oli kuitenkin niin kuin kohtalaisen paljon, ja mitään siis niin kuin painossa ja muissa tämmöisissä mittareissa kuitenkaan eroja ei tullut. Ja tämä on minusta siis siinäkin mielessä lohdullista, että tämä painohallinta ei ole selvästikään pääasiassa eikä kovin paljon kiinni nyt näiden ruoka-aineiden keskinäisistä suhteista. Silloin kun liikutaan täällä aika maltillisella tasolla, tämähän ei ole lähelläkään vielä Atkinsin tätä tiukkaa diettiä. Ja Markku, jos puhuu tuossa pikkusen näistä, on tämmöistä tiukkaa karppausta ja vähän niin kuin löysempää karppausta ja tällaista, että vähän, mitä nämä vaikuttaa sitten tähän diabetekseen. Mutta tämä on tämä tilanne nyt sitten. Ja kukin saa sitten valita, mitä tekee. Mutta ja sen voi tosiaan tehdä semmoisilla ihan omilla perusteillaan, koska tämä tutkimukset ei anna mitään niin kuin vihjeitä, että mitä kannattaisi niin kuin näistä valita. Ja tämä on pikkusen toisen tulos, kun se esitetään aika usein näissä kirjoituksissa tämmöisenä niin kuin ylivertaisena ja ainoana tehokkaana tämä niin kuin vähähidraattinen dieetti ja tämä karppausasia. Mutta kaloreista se on sitten kuitenkin, kun lähdetään asiaa tutkimaan, niin kiinni. Mä jatkan vielä pikkusen eteenpäin tästä aiheesta. Mä näytän vielä, mä en näyttänyt varmaan 3 tai 4 kertaa tässä salissa, mutta mä näytän aika nopeasti uudestaan vielä kerran, ja tämä on teille ehkä tuttu sitten tämmöisen diabeteksen ehkäisytutkimuksen niin kuin tulokset, joka on Suomessa tehty suuri tutkimus ja muualla maailmalla on sitten myöhemmin tehty samanlaisen tuloksen. Nyt kun on sitten esitetty myös, että nämä hiilihydraatit aiheuttaa diabetesta, niin tämä tutkimus nyt on, niin kuin kumoaa sen. Tässä on 500, siis vielä enemmän kuin tuossa äskeisessä, 2 ryhmään, joista toista ohjattiin tämmöisillä tavoitteilla. Hyvin kohtuullinen painonpudotus, rasvaa vähennetään, ei kovin alas, mutta kuitenkin, että se olisi alle 30% kokonaisenergiasta. Ja eläinrasvaa sitten, kovaa eläinrasvaa sitten vaan tästä 1/3. Ja hyvin tärkeää oli sitten, että kuitua lisättiin kunnolla. Ja vielä liikuntaa. Ja nyt nämä ohjauksen tavoitteet, nämä ruokatavoitteet on täsmälleen samat kuin tässä nykyisessä ravitsemussuosituksessa. Ja tämä on minusta sikäli mainio, koska tässä ei ole mitään laihdutusruokavalioa neuvottu, vaan tässä on neuvottu terveellistä tavallista ruokaa ihmiset käyttämään. Ja nyt 4 vuotta seurattiin sitten, mitäs tämä nyt meni? Näin. Ja tässä oli siis vertailuryhmä, joka ei saanut ohjausta, ja toinen puoli se, jota ohjattiin tähän terveelliseen ruokavalioon. Noin 4 kiloa oli näiden ero. Nämä oli kaikki siis ylipainoisia, ja heillä oli sokeriharjoituskokeessa jo häiriöitä. Onko teille sokeriharjoituskoe tuttu tässä? Kuinka moni on ollut itse sokeriharjoituskokeessa? Aika mukavan paljon sitä on siis tehty. Siinä voidaan siis sokeriainevaran häiriö todeta ennen kuin diabetes on oikeasti puhjennut. Nämä on siis henkilöitä, jotka on korkeassa riskissä, että tulevina vuosina niille suurelle osalle pikkuhiljaa diabetes kehittyy. Ja tässä katsottiin sitten, että mitä 4 vuoden aikana, kuinka monelle diabetes tuli. Ja tässä on tämä tulos. Tämä koeryhmä, jota neuvottiin ruokamuutoksiin,
11%, kontrolliryhmä 23%. Eli se putosi vähemmän kuin puoleen, siis se diabeteksen niin kuin vaara. Ja näitä on tullut muita vastaavia kanssa. Ja tämähän kumoo musta täysin sen, että hiilihydraatit jotenkin niin kuin aiheuttaisi diabetesta. Kun hiilihydraatteja, tässä tapauksessa rasvaa vähennettiin ja hiilihydraatteja vastaavasti sitten lisättiin, niin tämä diabetes niin kuin vaara tosiaan väheni näillä korkean riskin ihmisillä. Ja mutta huomatkaa, tässäkin oli tämä kuitupitoinen juttu. Tässä ei ole mitä tahansa hiilihydraatteja, vaan tässä on näitä hitaita hiilihydraatteja opetettu näitä noudattamaan. Mä näytän yhden kuvan vielä tuosta Atkins-dietistä, joka on siis vähän eri asia kuin nämä aikaisemmat. Tämä Atkins-dieetti on siis hyvin tiukka. 20 grammaa korkeintaan hiilihydraatteja, joka on alle 10% sitä, mitä me käytetään noin keskimäärin Suomessa. Se on vain se ensimmäinen vaihe Atkinsin. Sitä mä tarkoitankin. Minä tarkoitan juuri sitä. Eihän siinä ole mitään järkeä. Sitä mä tarkoitan juuri, hei. Atkinsin ylläpitovaiheessa on noin 100 grammaa hiilihydraattia. Kyllä, kyllä. Mutta saanko kertoa tästä alkuvaiheesta? Kiitos. Kiitos. Näin mä. Tämä onkin kiinnostavaa. Tämä karppa suuri herättää aika suuria tunteita. Se on musta kiinnostavaa. Mutta siis tämän tarkoitus on juuri nimenomaan osoittaa se, että tämmöinen erittäin tiukka hiilihydraattirajoitus, niin silloin ihmisetkään ei voi hyvin. Tässä on suuri joukko ihmisiä tälle arvottu kahteen ryhmään. Toiset käytti tätä Atkinsin diettiä, toiset sitten tämmöistä perinteistä laihdutusruokavalioa. Ja tässä nähdään, miten se siis heikotusta on enemmän tässä Atkins-ryhmässä ja lihaskarppeja hyvin paljon enemmän, päänsärkyä, ummetusta ja tämmöistä näin. Mutta kuten sanottu, niin se kun mä näytin sen edellisen tutkimuksen, missä oli siis 40% hiilihydraatteja. Ja grammoissa se on varmaan ei kovin kaukana niin kuin se 100 grammasta loppujen lopuksi. Niin siinä ei ollut mitään eroja siis näiden välissä. Ja nyt sitten muutama sana vielä, että miten voisi niin vähähidraattista ruokavalioa terveellisesti noudattaa. Ja siinä musta on niin kaksi tämmöistä teesiä. Yksi on se, että mitä hiilihydraatteja mä vähennän. Ja toinen yhtä tärkeä on se, että mitä niiden sijaan. Ainahan ei edes tarvitse niiden sijaan ehkä jotain, koska silloin ne kalorit voi vähentyä näin, mutta jotain usein sijaan kuitenkin pyrkii tulemaan. Ja tästä minusta on niin puhuttu ehkä liiankin vähän, on puhuttu vain yleisellä tasolla karppaamisesta ja näin. Mutta hyvin tärkeää on keskustella sitä, että mitä mä vähennän ja mitä sen sijaan. Ja lyhyt nyt kertaus tässä sitten tästä asiasta. Nämä hitaat hiilihydraatit on terveellisiä. Ja tässä nyt on esimerkkejä niistä. Koko jyvä tavaraa, kasviksia ja niin edelleen. Nopeita on sitten täällä näin. Ja tämä on sikäli musta hyvä tietysti tämä nopeiden vähentäminen, koska myös kaikki karppaat on sillä kannalla, että ne on epäterveellisiä. Ja se on myös nykyistä ravitsemussuositusten mukaista. Tässä on kaikki yksimielisiä siitä, että näitä ei kannata hirveästi käyttää. Eli kun lähtee vähentämään hiilihydraatteja, jos haluaa sen tehdä, niin sitten täältä tietysti sitä kannattaa vähentää. Mä näytän nyt sitten vielä näistä juomista pikkusen, se on semmoinen ihan oma kapittelinsa. Mä nyt kuvittelen kuitenkin tässä salissa nyt, jos on varmasti paljon diabeetikkoja, niin ette nyt varmaan näitä sokerilimuja paljon käytä. Mutta mä näytän sen kuitenkin, koska on teillä kuitenkin perhettä ja lapsia ja lastenlapsia ja muuta tämmöistä, niin hyvä tämä tietää. Nimittäin nämä nestemäiset kalorit ja nesteessä oleva sokeri on osoittautunut semmoiksi erityisen haitalliseksi painonhallinnan kannalta. Se haitta, että siinä on nopeita hiilihydraatteja
Mutta siinä on myös painohallinnan kannalta niin selvä tämmöinen niin kuin ansa näissä. Ja tämä täysmehukin, vaikka tämä nyt on vähän terveellisempää, kun siellä on niitä vitamiineja ja muita, niin periaatteessa siinä on kuitenkin saman verran sokeria nestemuodossa kuin näissä limonaadeissa ja energiajuomissa. Ja tämä seuraava tutkimus näyttää, miten näistä tulevat kalorit tulee meille ylimääräisinä. Tässä on tämmöinen koe, jossa tässä ei ole arvottu ihmisiä eri ryhmiin, vaan ihmiset on kutsuttu 5 kertaa syömään ruokalaboratorioon. Kuvitelkaa tulevanne 5 kertaa ruokalaboratorioon syömään, saatte niin kuin siinä maittavan aterian. Ateria on joka kerralla viikon välein niin sama meny. Yhdellä kerralla niin ette juo mitään. Tarkasti mitataan, mitä menee sisään. Seuraavalla kerralla saatte juoda vettä, tai oikeastaan pitää juoda vettä, siis 2 lasia tämän aterian aikana. Mitä tapahtuu kaloreille? Valitettavasti ei mitään. Vesi on, vaikka sitä nyt usein käytetään kylläisyyden hankkijana, niin se on aika huono valitettavasti siinä. Ehkä se joillakin toimii, mutta tämmöisissä testeissä se ei toimi oikein ollenkaan. Mitäs kevyt kokis? Paljon siinä on kaloreita? No onko siinä 100 lasillisessa vai? Niin, siinä voi olla 0 tai 2 tai mitä, mä en nyt tiedä sitä, mutta erittäin vähän. Yleensä voi kuvitella, että siinä ei ole mitään, se niin kuin taso riittää. Sama efekti kuin vedellä, mikä on aika luonnollista. Siis ei tapahdu mitään. No sitten on sokeripitoinen kolajuoma. Mitäs siinä tapahtuu? Ja nyt siis ihminen, tässä mä vielä kertaan tämän koejärjestelyn, niin se on tärkeää ymmärtää, että ihmiset ottaa itse annostelee ja lautaselle ruokahalunsa mukaan. Että niille ei anneta valmista annosta, että syökää kaikki ruoka, vaan tämä on niin kuin oman kylläisyyden tunteen mukaan, mitä ne syö. Ja samaan aikaan ne sitten saa juotavaksi sitten näitä juomia. Kalorimäärä nousee hurjasti. Eli ne kalorit, mitkä on tuossa nestemäisessä juomassa, sokerin muodossa, niin ne tulee ylimääräisenä tämän aterian päälle. Ja se johtuu siitä, että neste ei anna kylläisyyttä maalaun, kun se solahtaa sieltä nopeasti veksi ja se aiheuttaa kylläisyyttä. Ja kun me syödään normaalisti, usein me syödään sen verran, että on kiva olo mahassa ja me noustaan, niin tämä toimii sitten näin. Ja sitten oli tämä täysmehu, niin siinä on ihan sama vaikutus. Ja sen takia painohallinnassa niin yleensä mä vältän semmoisia jotenkin tarkkoja ohjeita, että tehkää näin ja tehkää näin. Että tässä on monta mahdollisuutta toteuttaa se toki. Mutta yksi semmoinen ohje on se, että ei ole kyllä kovin paljon järkeä siis käyttää sokeripitoisia juomia painohallinnan aikana, koska kalorit tulee aina päälle niin kuin näiden muiden kaloreiden päälle. No sitten tämmöinen, mitäs mieltä te olette, jos te vähennätte hiilihydraatteja, niin millä te voisitte korvata niitä jollain terveellisellä? Vihanneksilla. Vastaus oli oikea, tarkoittaa varmaan kaikkia muitakin kasviksia, eikö niin? Hedelmiäkin. Marjoja. Näin. Ja tässäkin, mikäli mä en ole kovin tarkkaan perehtynyt noihin karppausruohjeisiin ja niitä ohjeisia, niitä varmaan on, koska niitä on niin paljon erilaisia, että mä en kaikkia tunne, mutta olen kyllä huomannut, että sielläkin kehotetaan kasvisten lisäämiseen monessa kohtaa. Ja kasviksista voi sanoa, ja siis mukaan hedelmät ja marjat myös, että se on siis tämmöinen yleisterveellinen osa ravinnosta. Se on aina terveellistä, koska se on terveellistä muutenkin kuin painohallinnan kannalta, mutta myös painohallinnan kannalta. Ja tässähän on monenlaisia tapoja sitä tehdä.
Mä kysyn, että kuinka moni ei ole kuullut lautasmallista koskaan? Onko täällä ketään sellaista? Ei varmaan ole. Se on musta mainio keksintö. Se on juuri tätä. Näin. Se on erinomainen keino lisätä vihanneksia, kasviksia, mitä siellä sitten on, juureksiakin käy lautasella. Mutta samalla vähentää sen lautasellisen niin kuin kaloreita tehokkaalla tavalla. Sitä vielä on musta, mä oon vielä tehnyt yksinkertaisen version siitä lautasmallista omassa päässäni, että kun sitä aina on sanottu, että puolet näitä kasviksia ja juureksia, 1/4 sitä, 1/4 tätä, niin musta on aika vähän yrkkäistä, että puolet kasviksia ja juureksia, puolet muuta. Se nyt tarvitsee olla just 1/4 sitä ja 1/4 tätä musta siis, että puolet sitten näitä hiilihydraattejakin siellä on joukossa sitten, jos se on perunaa tai riisiä tai pastaa tai mitä se on, ja sitten tämmöisiä lihakala, mitä sellaista onkin. Lautasmalli on aivan erinomainen keino siis lisätä kasviksia. Vielä pari sanaa rasvoista. Ja mä oon pikkusen, mulla on semmoinen käsityksen mä oon saanut, tässäkin on varmasti aika monenlaisia koulukuntia nyt sitten, mutta että tähän karppaukseen sinänsä ei välttämättä kuulu eläinrasvojen runsas käyttö. Se on vain tietyt henkilöt, jotka sitten niin kuin suosittelee vielä tätä tämmöisenä niin kuin lisukkeena siinä karppauksen yhteydessä. Ja mitkään tämmöiset tutkimustulokset niin kuin ei puolla sen eläinrasvojen ja näiden kovien rasvojen terveellisyyttä. Se mikä on tullut, kun on opittu vähän enemmän tietämään, aikaisemmin luultiin, että nämä kovat rasvat on ne suurin niin kuin pahis näistä rasvoista, että ne aiheuttaa sen korkean kolesterolia ja tällaista näin. Nyt on ruvettu ymmärtämään, että siinä on myös nämä pehmeiden rasvojen hyödyt mukana tässä asiassa. Mutta käytännössä on niin, että jos me vähennetään kovaa rasvaa, niin usein me sitten lisätään sitä pehmeitä rasvaa ja se on niin kuin hyödyllistä. Mutta siis kovalla rasvalla korvaaminen, jos hiilihydraatteja vähentää, niin se ei terveyden kannalta ole todellakaan järkevää. Mä hyppään kasviksista, me jo puhuttiinkin. Tässä on pikkusen tämmöinen näitä erilaisia rasvahappokoostumuksia. Keltainen on kovaa, vihreä tai tämä turkoosi on pehmeätä. Nyt näette näitä lähteitä sitten, miten tämä vaihtelee. Ei ole mitään luonnonrasvaa, missä olisi pelkästään kovaa tai pelkästään pehmeä. Se on aina seos. Mutta niissä on valtavia eroja. Täällä nautapuolella niin on suurin osa on tätä kovaa. Siassa on jo vähän enemmän tätä pehmeätä. Sitten olette kuullut varmaan rypsiporsaasta, niin siellä on vielä pikkusen niin kuin 4% enemmän vielä sitä. Kanassa sitten vielä näin, ja sitten on tietysti kalat vielä erikseen ja sitten tämä kasvirasva. Tässä on musta semmoinen nyrkkisääntö. Mitä enemmän on jalkoja, sitä enemmän on kovaa rasvaa. Siis, se tarkoittaa sitä, että nelijalkaisilla eläimillä niitä on niin kuin eniten. Lisätään naudalla vielä enemmän kuin tällä porsaalla. Anteeksi. Kiitos. Ja sitten on kaksijalkaiset eli linnut, niin siellä on jo vähemmän, ja jalattomat kalat, niin siellä ne on todella siis terveellisiä sitten. Että tämmöistä nyrkkisääntöä voi ehkä käyttää päässä. No tässä on mainittu tämä rypsiöljy, mutta on tietysti muitakin terveellisiä rasvoja. On tietysti nämä siemenet ja nämä pähkinät, niissä on erittäin terveellinen tämä rasvakoostumus. Mutta ongelma on se, että niissä on kaloreita ihan hirveästi, siis, että toi on enemmän kuin suklaassa. Et pitää vähän katsoa nyt sitten, että jos on paino-ongelma, niin että kuinka paljon näitä sitten sietää. Että jos vetää pari kohdallista päivässä, niin tulee satoja kilokaloreita
niin energiaa siitä. Mä lopetan sitten tähän kuvaan. Vielä on proteiinit jäljellä. Tässä on proteiinilähteitä. Te varmaan tiedättekin nämä aika hyvin, että lihassa on paljon. Tämä punainen liha on pikkusen vastatuulessa sen takia, että on tehty tämmöisiä isoja tutkimuksia, joissa että punaisen lihan käyttäjillä on enemmän ehkä jotain verisuonitautia ja tämmöisiä. Näin painohallinnan kannalta sillä ei ole eroa mitenkään, mutta se ei välttämättä ole ehkä terveellisen liha, mutta toi broilerin lihalla ei semmoisia ole todettu. Kala on tietysti vielä terveellisempää ja sitten löytyy tietysti kasviksiakin, joissa on aika paljon. Soijahan on tässä semmoinen niin kuin esimerkki. Ja nyt tämä proteiinin lisääminen on varmasti ihan mahdollista ja järkevää. Mutta huomatkaa, että tässäkään se tutkimus, kun mä näytin, missä vertailtiin näitä kahta ääridiettiä, niin siinäkään oli proteiinia lisätty myös siinä, niin kuin siinä runsasrasvaisessa vaihtoehdossa, niin ei sekään kuitenkaan näkynyt painossa. Että se ei ole mitenkään ratkaiseva asia tämä proteiinin käyttö, mutta sitä voi tosiaan huoletta syödä siis lihaa ja kalaa ja näitä muita sitten kuitenkin, niin kuin jos painonsa aikoo hallita. Mä luulen, että mä oon puhunut melkein liikaakin. Hei.